Akustiikka studiossa tai kotistudiossa, miksi se on niin älyttömän tärkeetä ja mitä se akustiikka oikein on. Muista seivata tää video ja seurata mun tiliä, niin sä saat varmasti jatkossakin laadukasta infoa musan tekemiseen liittyen. Okei, akustiikka. Äänioppi. Puhekielessä sillä yleensä tarkoitetaan sitä, että huoneen tai tilan kaiut on halutulla tavalla hallinnassa. Eli jos me halutaan hyvä akustiikka, niin se tila, jossa me ollaan, pitää käsitellä silleen, että seinistä, katosta, lattiasta kimpoo ääntä takaisin just sen verran, kun me itse halutaan. Jos se ääni kimpoo esimerkiksi studiossa ihan miten sattuu, niin studiomonitoreihin ei oikein pysty luottaa ja vokaalien äänittäminen voi olla aika haastavaa. Tämän videon idea lähti siitä, että mä muutin mun studion tänne uusiin tiloihin ja mun edellinen studio oli melkein 5 kertaa pienempi, niin mulla ei tietenkään ollut riittävästi akustointimateriaalia olemassa tätä uutta varten. Ja koska täällä on vastakkaisilla seinillä tommoset isot betonipalkit, niin ääni pääsee kimpoamaan niiden välillä suunnilleen näin. Tosta se kimpoo. Tää mun ongelma oli tosi akuutti, koska mulla oli just tulossa yksi keikka tehtäväksi, jossa mun piti äänittää yhden legendaarisen suomalaisnäyttelijän voiceoverit täällä yhteen telkkarimainokseen. Ja kun mä testasin äänittää itseäni, niin mä tiesin, että mä en tuu saamaan sitä kuulostaa hyvältä, koska yksinkertaisesti se huone vaan kuuluu ihan liikaa. Ihan sama mikä mikki, ihan sama missä asennossa oot, ihan sama mitä laitat seinälle, niin se vaan tuntui siltä, että se huone kuuluu sieltä ihan älyttömästi liikaa. Ja mä oikeastaan tiesin jo, että mulla on aika iso ongelma selätettävänä tässä sen takia, että mä tein TikTokkeja, ja vaikka niissä TikTokeissa oli taustamusat, niin silti se kaiku kuului niistä läpi. Eli mikä on ratkaisu? Mun piti siis pehmentää sitä betonipintaa jollain aineella, joka imee ääntä tai heijastaa sen äänen epätasaisesti eri suuntiin. Mulla oli ehdottoman tärkeää, että muutamat kriteerit täyttyy sitä akustiikkamatskua valitessa. Mä haluan, että se on kotimaista käsityötä, koska täällä mun studiossa on niin paljon kaikkea mun omin pikkukäytösin tehtyä tavaraa, niin kuin esimerkiksi mun pöytä, räkki, osa akustiikkapaneeleista, kaiutinjalustat, mun diffuusorit. Mä halusin myös, että se käsityöteema jatkuu. Sen tavaran pitää olla ekologista, eli joko kierrätysmateriaalista tai muuten ekologisista aineksista. Mielellään kierrätysmatskusta, koska me kulutetaan nyt jo ihan liikaa. Yksi tärkeimpiä juttuja on ehdottomasti absorptio, eli se, kuinka hyvin se tuote imee ääntä. Sen täytyy olla parasta A-luokkaa, koska tää on ammattitason musiikkistudio, ja minkä takia laittaa yhtään mitään sen huonompaa. Ja mä haluan, että se on kestävä. Mä en voi sietää sitä, että mä sijoitan rahaa johonkin asiaan, ja sit se ei muka kestä sen oletetun käyttöiän loppuun. Mulla oli kriteerit selvillä, niin tässä vaiheessa mä tein vähän tutkimuksia, että mistä mä voisin saada semmosia tuotteita, joista mä saisin rahalle kaikista eniten vastinetta. Mä surffasin netissä vaikka kuinka paljon, mä en oikein löytänyt mitään semmoista, joka olisi 100% just sitä, mitä mä etin, kunnes yksi mun kaveri vinkkasi, että hei, semmonen firma kuin Jeeseko. Se sanoi, että siellä on hyvä asiakaspalvelu, sieltä saa neuvoa ja niillä on älyttömän laadukkaat tuotteet, niin minähän laitoin sitten soittaen Jeesekon Jesselle. Me käytiin puhelimessa läpi vähän sitä, että mikä mun mielestä täällä on kaikista pahin ongelma. Ja mä selitin samalla, että mulla on tilanne päällä, että mulla on vähän kiire, että pitäisi saada jotain apua aika äkkiä. Jesse ehdotti, että se tulee käymään seuraavana päivänä ja sieltähän Jeesekon auto seuraavana päivänä pölähti tuohon pihaan. Huomattiin, että meillä synkkaa tosi hyvin, Jesse oli tosi skarppi jätkä. Meidän puolen tunnin mittailu ja hengailuhetki venähti sitten monituntiseksi, mutta kaiken sen höpöttelyn lomassa päästiin kuitenkin suunnittelemaan ja mittaamaan tää tila, että kuinka paljon akustiikkamateriaalia tänne tarvii. Sillä aikaa tosiaan, kun Jesse toteutti sitä seinäpinnan mittaamista, niin mä nappasin mittamikin ja rupesin katsomaan, että kuinka pahasti täällä oikeasti korostuu tietyt taajuudet. Tässä näkyykin mittaamista, mä tein sitä tällä kertaa tommosella manuaalisella tyylillä. Vasemmalla näkyy se, mitä kaiuttimien pitäisi toistaa, ja oikealla näkyy se, mitä mittamikki kuulee. Ja niin kuin nähdään, tuolla on aikamoisia korostumia. Parhaassa tapauksessa noitten käyrien pitäisi olla täsmälleen samannäköiset, mutta kaikki, jotka vähänkään aiheesta tietää, että se on myös äärimmäisen vaikea toteuttaa, lähes mahdotonta. Eli pointti olisi päästä vaan mahdollisimman lähelle. Tähän vaikuttaa tietty, että mitkä kaiuttimet on, millainen pöytä sulla on, heijastuuko siitä pöydästä siihen mittamikkiin, kuinka lähellä sun seinät on, kuinka alhaalla sun katto on, millaista materiaalia ne kaikki on siinä ympärillä. Erityisesti silloin, jos sä sijoitat hyviin kaiuttimiin ison summan rahaa, niin sen huoneen pitäisi olla erittäin hyvä. Jos sitä huonetta on jo akustisesti käsitelty silleen, että korostumia ja dippejä olisi mahdollisimman vähän, niin sun kalliit kaiuttimet menee ihan hukkaan. Se, miten sä voit mitata sun huoneen käytännössä, on niin, että sulla pitää olla mittamikki, eli mikki, joka on pallokuvioinen ja ottaa joka puolelta sitä huonetta. Sen mikin taajuusvasteen pitää olla mahdollisimman tasainen. Sä voit käyttää siihen mittaamiseen joko siihen tarkoitettua ohjelmaa, Sonarworksia tai IK Multimedian Arc-systeemiä, tai sä voit tehdä sen manuaalisesti
niin, että sä syötät pink noise-signaalia kaiuttimista ulos ja sitten tällaisella spektrianalysaattorilla sä katot, että mitkä taajuudet siellä vääristyy, mitkä korostuu, mitkä on liian hiljaa. Anyway, mittauksista huomattiin, että korostumaa on aika runsaasti ja nimenomaan niiden betonipalkkien takia me tehtiin tätä mittausta muuallakin täällä huoneessa. Saatiin aika hyvin selville se, että missä ne ongelmapaikat on ja mä pystyin huokasta helpotuksesta, että kun ne ongelmapaikat saadaan korjattua, niin mä saan älyttömän hyvän huonesoundin. Nyt kun meillä oli ongelmat selvillä, niin päästiin valkkailemaan matskuja, minkä tyyppisiä, minkä näköisiä, että minkälaisia ratkaisuja J-Sekon valikoimasta mä haluaisin. Jesse toi mulle mallikappaleen. Se ei näytä kovin kummoselta, koska siinä ei ole kangasta tai mitään päällä. Tää on se matsku, mitä siellä on sisällä. Tää on tehty 100% kierrätysmatskusta ja luonnonkuidusta. Tässä ei ole käytetty mitään liimoja tai liuottimia. Eli periaatteessa voit käyttää tätä vaikka lautasena tai vaikka syödä sitä. Se, mikä akustiikkamateriaaleissa usein on ongelma, on se, että ne ei kestä aikaa, ne ei kestä muuttoja. Ne saattaa helposti vaurioitua kuljetuksessa, ne murenee. Sitten on semmosia, jotka ei palaudu, jos ne menettää kerran muotonsa. Tässä on se hyvä puoli, tää palautuu. Tätä voi vääntää ja kääntää vaikka kuinka paljon, niin se aina löytää tiensä takaisin ja toi päällipinta pysyy aina suorassa. Sä tiedät täsmälleen, miltä se sun akustiikkapaneeli näyttää sen sun muuttos jälkeen, vaikka sä olisit pikkusen huolimaton sen suojaamisessa. Ja yhtenä hyvänä esimerkkinä on avaintesti. Jos mä ei mene läpi. Hyvä duuni, J-Seko, ei ole mitään pilipalikamaa nimittäin. Akustiikkafirmojen mainoslauseista tosi usein kuulee myös, että A-luokan absorptio eli imukyky, että kuinka hyvin se imee ääntä sisään. Tosiasia on tosi usein kuitenkin se, että jotta sitä voidaan kutsua A-luokan matskuksi, niin sen pitää olla noin 10 sentin etäisyydellä seinästä, jolloin sinne tulee seinän ja sen matskun väliin ilmarako. Näissä J-Sekon kamoissa niissä ei tarvii olla. Ne on A-luokkaa joka tapauksessa, vaikka länttäisit suoraan liimalla seinään kiinni. Ja koska nämä on myrkyttömiä ja hyvän näköisiä, niin näitä menee tosi paljon myös lastentarhoihin, kouluihin, julkisiin tiloihin, ravintoloihin ja miksei myös studiolle. Muutaman päivän sisään mä sain sitten pienen lähetyksen tuolta J-Sekolta. Videosarjan seuraavassa jaksossa näkyy, kun elementit vihdoinkin saapuu mulle ja päästään asentelemaan. Eli muista vielä seurata ja seivata, niin sä näet, miten se asennus tapahtuu.